rakas, mikäli vaan kaloriat riittää ruokapöytään asti. On siinä taas pojalla ihanat unet menossa. Tänäänkin oikein kunnolla. Pitääpä taas olla ihmeellinen uni meneillä. Äiti se ei taas kyllä millään usko, minkälaista unta se isi näki tänä yönä. Pitääpä oikein painaa mieleen, että päälleen vesisahvia sillä tapaa. No, nukutaanpa uni pois, että päästään heräämään ja kertomaan. Uuna! Tulla, rakas! Taisin tässä vaan torkahtaa vähän kesken lounasmatkan. Uuno! Päivää, rouva. Ja minä olen kyllä naisiin menevää sorttia, myönnettäkös heti näin avoimesti. Mutta täytyyhän elämässä sentään jonkinlainen pikku järjestys olla. Minulla se on seuraava. A. Ensin hyvä lounas. B. Sitten päälle hyvä sikari, ja se, sitten maistuukin jo naisen. Vaimoni siellä huutelee syömään, että pistäydyn tässä pureskelemassa pienet lihapallerot, mutta sen jälkeen voitais palata asiaan, jos ne ei tulla vähän aikaa odottaa. Kiihkeisiin näkemisiin. Mitä? Kuulepahan! Nyt se lumisokeus iski taas! Mä en näe pöytässä yhtään mitään! Käsistä on mennyt tunto, ne ei löytä pöytästä yhtään lihapullaa! Eikä kastike polta! Kait sentään sormiin makujen. Siinä meni makuaistikin! Ja hajuaisti meni saman tien! No eipä sitten muuta kuin hyvästi vaimo! Siinä on sulle lihapulla. Oli oikein maukas. Noni. No niin, neitokainen. Jaha. Että lähti tyttöli lätkimään vai? Kuka lähti? Oli tässä vaan treffit yhden naisen kanssa, mutta ei tullut mitään vahinkoa. Se oli sen verran rupsahtanut jo. Vai rupsahtanut? Oli se. Se oli minä. No älä puhu sopaa, täti. Minkä takia sä tekisit treffit tähän ovelle, kun voidaan kerran sisälläkin suutella? Vai suudella? Niin just! Mut malta odottaa. Kato, meikäläinen on hitas lämpiämään, mutta sitten kun suutellaan sinne Tanner tömisen ja aitaa kaatuu. Jolle tuskoni kysy vaikka tätä Hyytiäisen Alinalta. Vai Alinalta? Niin just. Kato, sattui tyttö kerran paikalle, kun meikäläinen oli vähän sillä päällä. Sen verran meni hommat perille, että lähettelee vieläkin jokaisena isänpäivänä kortin meikäläisenä. Jaha. Tässä sitä taas menee mies ja nainen tasavertaisin. On mennyt miehen osa heikoksi. Jos valehtelette, ei usko taas puhu totta, niin vedetään suolet pellolle.